Mä oon uusi YouTubessa ja mä ajattelin, että ne, jotka katsoo tämän videon, te saatte päättää, että mikä mun maskotiksi tulee. Saa heittää tuonne kommentteihin ja siitä, jota tulee eniten, siitä tulee mun maskotti. Ja siis mä näytän kaikki, jotka tulee olemaan vapaaehtoisia mulla maskottina, joten aloitetaan. Ensimmäiseksi on tämä Bambi. Sitten on tämä Fretti. Sitten on tämä Mäykkä. Sitten on tämä Mäykkä. Sitten on tämä Mäykkä. Sitten on tämä koira. Sitten on tämä kokkeri. Sitten on tämä istuva kissa. Tämä koira. Tämä orava. Tämä Tanskan dokki, joka ei ole feikki. Tämä tämmöinen pupu. Tällainen pupu. Tällainen pupu. Tällainen pupu. Tällainen Bambi. Tällainen seisova kissa. Tällainen istuva kissa. Tällainen kollie. Tällainen panda tai karhu, mikä onkaan. Tällainen karhu. Tällainen koira. Tämmöinen hevonen. Minkä haluaisit näistä, mikä olisi maskottinani? Ja näitä videoita en editoi.